Haista paska. Voi vittujen vittu. Saatana. Tän kolme tai lähettämällä yhteystietosi. Tarvinko sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Jumalauta! Tämä tällaista kilpaa. Haista paska. Vittu. Mene vittuu. Painu vittuu saa. Vittujen vittu! Perkele! Painu helvettiin. Haista paska. No mitä helvettiä? Painu vittuun saatana. Vitun dorka. Painu helvettiin. Saatana.
Satana! Haista vittu! Jumalauta! Painu vittuu, saatana! Mene säkin kotiis. Voi vittu. Mene säkin kotiis. Jumalauta! Saatana! Vittu! Vitu mulkku. Haista vittu.